Mennään. Mennään. Joo. Nyt siellä on kyllä adu jo paikalla. Joo. On pikkusen näppärä laittaa. Siellä on tosiaan pinnapultit pienet. Oliko nyt M4? Niin Lasse teki sapluunan tähän sitten vielä ja saatiin kohistettua ne reijät tuonne aukkoon. Ja se istuu näyttö kivasti tuonne. Kyllä. Tää nukattu kojalauta sopii hyvin. On aika rase. Tää oli kahta mielipidettä, että kummin päin pitää olla logo. Että Eikö tää oo oikein? tää on oikein päin mun mielestä. Jotkut meinasivat, että tää näkyy tuonne eteenkö näyttelysalissa kahtellaan oikein päin, mutta olisi se vähän tyly niin. Joo. Ecumasterilla on makia, kun kaikista näistä ohjainlaitteista meille on 3D-mallit. Hakee vaan Google Ecumaster PMU ja sitten sitä saa ladattua CAD-kuvat, missä on kaikki. Me on voitu suunnitella tää kojelauta 3D-malli niin, että meillä on ollut kaikki ohjainlaitteet asennettuna siinä 3D-mallissa. On saatu fitmentti kaikille. Roppe nyt näppäilee paikalleen sen luonnon. Joo, on nätti laittaa. Se on tosiaan mahtaa olla, että ei kovin monella valmistajalla on niitä 3D-malleja. Noin tarkkaan ainakaan. Saa tehdä justiinsa upotettu, sovitettu näyttö ja Kyllä. PMU ja Ekulle on kans paikka täällä ja pulttijaut ja kaikki saa sieltä. Tää istuu kyllä kivasti tänne. Se on Ihan niinku meinattu. Juu. Ja kohta näette loput, että Joo. miten ne istuu nuo muut ohjelaiset. Joo. Näppis meillä on jo täällä paikallaan. Paavo teki sille pellistä tommosen tellingin. Joo. Siinä on sitten tuo erikseen joutuu laittamaan päävirtanappi. Oota. Näppikseen ohella. Sitä Joo. ei pystytä implementoimaan tähänkö. Okei. Niin. Sitä Tulee ei- semmonen homma, että se ei toimi tämä näppis ilman virtoja. Pitää olla erillinen päävirta kyllä. Ei se haittaa. Ei se haittaa, se on hyvä noin. Joo. Mutta tämä on nätti. Tähän löytyy vielä sitten ne symbolit tällä kertaa, että saadaan pelkkiä värikoodausten ohella laitettua niin. Että mitä mistäkin tapahtuu. Joo. Ei ole aina sormisuussa. Meillä on nyt 2 laitetta jo paikallaan. Lite-bloksikin löytyy sieltä, sillä on tehty tellinki tuonne Siellä alas. Se on takarivissä se näkyy. laitetaan laitteet paikalle ja töpseli kiinni, niin saa nappasta virrat päälle. Ja Lasse Joo. pääsee komppailemaan. Okei. Kirrallaan vielä tuo näyttö tuonne paikalle. Joo. Joo, unohtu tosiaan äsken sanoa tai mainita. Eli kojelauta on Kellosalo käsiala. Jaha. Samaten kuin nämä turvakaaret. Aa. Ne on teetetty nyt Kellosalolla kuinka moneen autoon? Tää on... Kolmas ja veljet kojelauta. Juu. Baby Bentsissä on jo ja 123 on. Kaikilla on erilainen, itse tää räätälöity logo. BB Servicin logo on Baby Bentsissä ja Joo. sitten 123 on kans Black Smoke. Se on se kaunologo, kun tässä on nyt toi Joo. performance, miksikä Jyrki sitä ikinä sanoo. Mutta makia, en malta odottaa, että pääsee lyömään vehkeet tulille. Johtosarjat on tehty valmiiksi. Joo. Se on kiinni korissa, niin Seuraavaksi näytön töpseli paikalle. Se on helppo kuin mitä vaan. Joo, siinä on ei montaa piuhaituu. Kanväylä, plussat ja maadotus. Siinäpä oikeastaan. Suorilta oikein päin. Oho! Se ei ollut vielä kiinni tuo kojelu. Noin paljon ei tarvi voimaa yleensä tuohon. No, nyt. Siinä. Kuulitte magic-napsahusen. Ja sitten se on jonkun... Joo. Joo, muistetaan tosiaan kiinnittää kojellaan tekoon. Ei tuu kruisalle se syliin. No, sitten. Joo. Mitkä laitteet on tuolla lattialla? Joo, eli siinä on PMU virranhallintayksikkö. Siinä on, puhutaanko nyt virtuaalisesta sulakkeesta vai mikä se oikea termi on. Semmonen. Semmonen. Ja sitten meiltä löytyy USB-tukan. Kyllä. Ja vielä semmonen 3D-printattu tellinki tuolla, niin se tulee käytännössä tuonne aukkoon. Sillä on sinne tehty soppi. Joo. Sillä päästään sitten niinku tietokoneella käsiksi kaikkiin näihin laitteisiin kanväylän kautta.
Sitten löytyy tämä uusi tulokas diesel-driveri. Siinä on niinku, se on lisää purkki tuohon Emu Prohon, mikä on sen vieressä. Joo. Tuo Emu Pro on se normaali moottoriohjaaja ja sitten tuo hallitsee kaikki ne dieselipuolen lisähommat. Eli siellä on suutiohjaus ja ynnä muut lisälähöt. Se on sitten kanväylällä ja muutamalla välijomppipiuhalla yhdistetty toisiinsa nuo 2 purkkia. Ne keskustelee sitten sitä kautta. Eli ne on niinku yhdessä se moottoriohjaajan puoli. Okei. Okay. Ne tulee vierekkäin tuohon vänkärin puolelle. Joo. Hanskalokerua ei laiteta. Ei ehkä tarvi enää. Vai pitääkö meidän vielä lisätä? Sinne se menee. Menee, niin kuin Luomala sanoisi. No, kohta se tulee sanomaan, kun ootapa meneekö se sitten. Niin pikkusen oli sivuus. Tuossa. Mä olin vaan väärässä kohti. Nice. Joo, istuu. Mä uskalla tulla sinne sisälle, kun se on niin clean. Haluatko vaihtaa puolet? Haluatko se tulla täältä? Eikö, tää on kivaa, tää venyttää selkää hyvin. Eikö ne sano, että istumatyö ei kannata? On mä kuullut sitä. Vähän harmittaa, kun tekee töitä tietokoneella. Se tuntuu, että se saattaa myös harmittaa välillä olla meidän kanssa täällä hallissa. Eihän tuu pahaa mieltä. Ei tuu. Hyvä. Niin, tässä oli semmonen juttu, että se oli alun perin tarkoitus, että tämä PMU tulee liitin tähän alaspäin. Joo. Mutta se oli eri malli se toisinpäin, niin Paavolle ei käynyt, että tekstit on väärinpäin. Niin tehtiin kun ne pikku kolo tonne ylös, niin se tulee nyt käytännössä tuolta yläpuolelta se töpseli. Joo. Sitä ei ole vielä mallattu, mutta kokeillaan. Kyllä se käytännössä pitäisi Joo. kivasti mahtua paikalleen. Tiedätkö, pleikkarissahan, jos sen asentaa pystyyn. Joo. Pleikka kakkosessa, moni ei tiedä sitä, niin voi laittaa pystyyn ja kääntää sen logon. Kyllä. Niin tässäkin voisi olla semmonen, että Joo. vinkkinä sinne. Toki en tiedä, Muuten on hyvä. en tiedä, kun se patentoitu ratkaisu, niin se voi olla, että Joo. tulee sanomista. Kokeillaan. Tuonne ylhäällä näin pystyy. Tai pääsee kuvaamaan, mutta... No niin, katsotaan. Tuliko kojalauta irti taas? Toivottavasti ei. Taitaa olla toisinpäin. Tää menee ihan Paavan piikkiin, että mä en tiedä. Joo. Ei mönö. Sun pitää laittaa silmät kiinni. Ei mulla periaatteessa on jo silmät kiinni. Jaha. Onko meillä pinnit kaikki pohjassa? On. Nää on kyllä kivat töpselit kaikin puolin. Kehu ainakin sitä, kun Paavo on keksinyt, se pitää laittaa sitä piilosta se liiti. Meni se. Meni. Mä olin liian arka vaan. Okei. Se on vähän jämäkämpi tämä liitin. Kyllä pysyy. Seuraavaksi. Pikkupojat sanoi sulle, let's go boys! Se on se meemi aina. Ne tekee niitä. Mennään. Katsotaanpas. Tuolta tulee. Ai että. Sitten rikkalouset. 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 Suomen kieli on hauska, että ne voi keksiä omia sanoja. Joo. Ja silti jotkut ymmärtää. Joo. Noniin, 4/6. Tuohon kuule sitten vaan seuraava. Pitää saada. Ei, tää on itse asiassa paksumpi laite. Meidän pitää hakea paksumman pullin. Missä on porakone? Oho! Mulla on vähän syöseen. Oo. Se on vähän niin muotoinen. Onko ergonominen jakkara? On. Vassa näyttää siltä niinku valmiina parturoimaan niinku hiukset. Hyyskaavi hoona. Onko se ruotsin pohjainen sana se? Huuna. Niin. Joo. Onko? Huuna. Siis se on sama. Mä tietämättäni puhun päivittäin ruotsia. Joo. Se menee siitä, mutta se ei mene tuolla. Menee! Lotta menee! Lassehan tuossa joku viikko takaperin, niin me jää SETS kumppanille tälle Isaakille
selitti, että mitä tarkoittaa kustahunaaja. Kustahunaaja. Nyt se käyttää sitä pissing honey aika laajasti. Että Tämä on vähän aika monessa asiayhteydessä. mä säästän sitten parhaan tähän loppuun, kun napsautellaan liittyä. Kyllä. No nämä ei kuule lähde pitkäkyntisen matkaan tästä kotilaavasta aivan heti. Ei. Mullahan tuossa joku viikko takaperin niin printeri ovet jäi yöksi auki, niin joku oli mennyt autoradioon. Mä oikein tiennyt, että se on vielä 2020-luvun juttu ja mä että se oli 80-luvulla vuotia. Harmittiko yhtään? No ei, melkein säälitti vaan kaverin puolesta, kun se oli, hetkinen, Kenwoodi soiti. Ja sitten niissähän kato aina perässä on semmonen... Kasettisoit. Ei ollut hyvä kasettisoiti. Jos se olisi hyvä kasettisoiti, niin se olisi Blaupunkti. Joo. Mutta Kenwoodi soiti, niin sillä on perässä se liiti, Joo. mistä lähtee sitten johot iso liittimen. Niin, ei se raukka, se oli repinyt kojella vaan mukana melkein, mutta se oli unohtanut sen muunnin liittimen siihen. Niin ei se tee sillä mankalla yhden mitäänkään. Se on kyllä hauska, jos on Kenwoodin mankka tai sitten on Pioneerin mankka, niin se on sama mun mielestä se liiti, mutta siinä on piuhat ristissä. Niin se on ehkä jo polttanut sen sillä väärällä kytkennällä. Se teki töitä turhaksi. No niinkin vois sanoa. Mutta siinä on tosiaan nyt sitten Emu Proon tökkely. Mitä? Siinä siis. Noita voidaan vielä kääntää vähän tuolle, niin ei niin paljon näy. Sitten säätökylle diesel driveri. Ja noin. Ai että. Tässä on se kiva, että tällainen tinnit liittimissä, niin ne on samat. Tai niitä on kahta eriä. Kahdelle eri johon paksuudelle. Ja ne on tosi mukava puristaa sinne. Ja liiti on purettavissa. Elikkä tuolta niin, jos haluaa vaihtaa paikkaa, tulee jotakin muutoksia kytkentöihin, niin tuosta vaan haitan painaa auki. Nyt että tämä leviämpi painetaan ylös, niin nuo 2 pomppaa tuolta näkyviin, niin sitten muuta kun tökkää tai nykäisee irti ja vaihtaa paikkaa. Haitta kiinni. On todella kiva käyttää. Ja siinä meillä tuli jo pari semmoista muutosta, että vaihdettiin johtua eri paikkaan, niin se on todella nopea tehdä. Ei ole semmonen, että pitää repiä sukat auki ja alkaa liittimiä vaihtelee. Kisan aikana se on tosi tärkeää varmasti. Joo, semmonen. Sitten vielä tämä. USB-tokannu. Ja toki puuttuu meillä PMulta vielä se syöttöpiuha tuolla. Joo, mutta se ei ole iso ongelma. Ei. Siinä meillä on 3D. Oota. Siinä on 3D-printattu tellinki. Anna. Kurkkaa vähän. Joo. Hyvä. Elikkä siihen tulee tämä muuni. Laitetaan sen vaikka... Voi jämäkin. Ei, tää on hyvä vaan. Kato se. On kiva. Elikkä se tulee nyt tosiaan tänne. Näin. No mitä nyt? Kyllä se menee vielä sinne. Vähän olisi voinut olla lyhyemmät pultit, mutta... Joo, mä vähän katson tuota, mutta mä en sano mitään, koska mä en oo mekaanikko. Mutta eipähän tipu jengolta. Nyt vaan tuolta kanväylä kiinni sinne. Joo. Sitten meillä löytyy kytkin tästä. Sitten saa valita, että onko kanväylässä päätevastus 120 ohminen. Okay. Niin meidän tapauksessa se pitää olla päällä, kun sitä ei muissa laitteissa mun mielestä ollut. Se tavallaan kertoo siitä, että se väylä on ehjä ja kunnossa. Joo, sitten ei ole enääkö akulta plussapiuha PMulle. Joo. Kohta virtoja
päälle ja testaa. Virta ja veto. Virta ja veto. Joo, mulla oli jäänyt yksi virtapiuha tekemättä. Joo. Nyt mä menen kyllä hyttiin. Joo. Se oli todella pieni se momentti, millä tää piti tähän vääntää. Niinkö? Se on suoraan piirilevyssä kiinni tuo. Tämä pinta, niin tuo pultti, niin ei passaa oikein kiertetä ja pyörättää se piirilevy Joo. ihan tuolla sisällä. Nyt on kyllä vanha-aikaiset asennusvälineet. Ei viitti enää lähteä autosta pois. Joo. Ja sitten tässä huolestuneet varmaan ajattelee, että se asuu se runkoon tuolla, kun se on plussa se kiinni. Mutta kun nää akussa on sisäinen tuo päävirtakytkin, niin ei sillä edes oo vielä tuossa navassa 12 volttia. Joo. Että ei hätää. Ei hätää. Älä hätäile. Joo, ei tarvi kommenttia laittaa. Varmasti joku laittaa kommentti kuitenkin. Jep. Joku fiksu idea, miten tuo ei toimi. Ja sitten tulee kommentti, että miksi kameramies puhuu suomenruotsia? No joo, Vaikka ei mietti puhu. vähän. Jep. Ja se oli vielä hauska, se kommentti tuli siihen videoon, missä minä puhuin. Että nyt tarkkuutta siellä Tarkkuutta. kommentoinnissa. Joo. Joo. Kohta nappastaa vehkeet päälle. Kyllä. Lasse jatkaa tästä. Hyvä homma. Sä lupasit mulle. Mitä? Te lupasit mulle, että nuo johot ei näy. Joo, ei se on vielä kesken. Ihan heti se Tuli arvostelen pappa kesken. tulee haukkumaan. Laitapa ne lasit päähän. Sitten mä voin ottaa tuon kritiikin vastaan. Joo. Ja eri auktoriteettitasoa, kun nuo lasit on. Ei nuo väänny sinne pois. No se on nyt tommonen. Mutta siis ajattele, se auto on paljon alempana kuin mitä se nyt on, niin sä et edes näe. Se on niin matala tää auto, ettei kukaan huomaa. Mä just sitä, että se Paavo niin katsoo väärästä, se katsoo tommoselta krokotiiliperspektiivistä. Joo. Ja se oikeesti se on niin hujoppi, niin se katsoo niin lintuperspektiivistä. Ja se näkee niin tämän logon ja ei Joo. oikeastaan mitään muuta. Me voidaan sun kiittää ne, että ne alkaa sun. No niin! Ne voidaan Ei, no niin voidaan, mutta se on tunti lisää töitä. Niinpä. Niin. Mutta lopussa kiitos seisoo. Mutta pitää ajatella myös firmaa kassavarantoja. Sä implementtasit tuo johtoo sen tuo. Mitä sä sanoit? Implementoi. Joo. Se on niin Mitä se hieno tarkoittaa suomeksi? Paavo on niin vanha, että Mitä se tarkoittaa Lasse suomeksi? sana. Ruotsiksi se on implementeera. Implementeera. kyllä, aivan oikein. On vähän kansainvälistä touhua, kun ei enää Suomen sanaa kuulua omalla työpaikalla. Onko sä hoksellut, että sä oot kansainvälisissä ympyröissä? Oo. Mä lähden Amerikkaan, mihin sä lähet. Eikö sä johonkin Lappi. Ja mehtään mä menen. Ajattelin mehtoa ampua. Hakkuulle. Näinkö hakkuu? Joo. Terve. Terve! Otetaanpa ensin startti. Joo. Joo. Mosan piuha toimii. Joo. Ja päävirtaohjaus toimii. Tuolla on PMU-virroissa, nyt kun sillä on vaan heräte päällä. Mutta kun siellä ei ole vielä softaa, niin on kaikki pimeänä. Mitä ei oo näytöllä eikä näppiksellä ei tule. Sitten käynnistellään mä vähän valmistelin PMUlle softaa. Joo. Täällä on mulla nyt esitetty softa. Devices Reconnect. Ja Use Client Data. Katohan! Siellä. Siellä heräs vehkeet henkiin. Panetaan permanenttia heti. Tuo nappula, niin se jää sitten muistamaan. No joo, nyt meillä on tuo itse YK3. Eikö tuolla vielä Orkkisofta tuolla, totta. Mutta se nämä näppiksen asetukset tuli jo PMUsta. Joo. Tuossa on startti. Ja tuossa on ekuherätä pyyhkiöille. Ja antillakin. Meillä itse on ne lisänapit, pitää laittaa ne heti paikalle. Ei vielä tuohon mitään. Väri vai? Ei oo vielä laitteet perässä. Mutta eku on nyt päällä. Mm. Se on nyt niinku tällä ohjataan heräte päälle ekulle ja diesel driverille.
Ja nyt kun on permanentti, niin mennäänpä pois. Sitten mennäänpä Ekuun kiinni. Basefile 648. Voi olla, että meillä tulee jotain firmispäivityksiä tässä. Joo. AMG GT 2. Se on kun Emu Prokin, se on bensan käytössä myös. Ja sitten sen pitää päivittää tää dieselin firmware. Se pohjautuu hyvin pitkälti samaan, mutta siinä on tehty lisäyksiä ja muutoksia. Että se supporttaa myös tuon dieselin. Jännä nähdä, että tuleeko lopullisen version niin, että siellä pystyy normi Emu Prossakin valita sen dieselpuolen vai ei. Jännä nähdä, miten tekevät. Se GDI Driver, niin kuin Common Rail bensa, sen ne teki jo niin, että se on niin sama Eku ja sama softa, mitä käytetään sekä Common Railissa että normaalissa. Okay. Katsopas, täällä on Basefile nyt. Ai tää muuten... No se miksi tää on tyhjä tää muu softa nyt? Täällä on meidän niinku boostikansat ja limitit ja... Tää on näköjään erilainen nyt tää sivu. Pitää täyttää tää, että saa ne kartat sillä lailla näppärää käyttää. Sitten light-klientti. Tämä on nyt sitten Diesel Driveri. Diesel Driverin ohjaussofta. No. Onko vaikeaa konfiguroida nämä? Ei varsinaisesti vaikeita. Tai löytyykö niinku... Löytyy aika hyvin kyllä ohjeet ja Kumastilla on tosi kattavat ne. Pitää vaan tarkistaa, että kaikki firmikset on nyt uusimmaksi. Joo. No joo. No joo, mä latasin sinne sisälle dieselin softa, niin sai downgradeattua firmware 0.3, mikä on vielä dieselissä. Bensamoottorissa menee 0.4. Sitten refreshia, niin se tallentaa tuo. Täällä on nyt meidän suuttimen ohjausarvo. Noin, tuplakeikki piti vain. 65 volttia avautumisjännite, plus piirtein 12 amperia. Ei, se muuten taas on default-arvoihin nämä. Mäpä vielä lataan projektin. Joo, nyt on 100 vuosi boost duration ja peak duration 300 vuossa 500 amperia. Täällä on Liteboxin käännarvot jo valmiiksi. Voidaan poistaa täältä EDC15 kääntöväyläjutut. Ja muu viestit saa olla antilakikontrolli. AMG GT2. Kato, Battery too low. Oil temppi on -100 ja jo anturi kiinni. No joo, tännekin permanentti. Nyt mä tallennan tämän. Tähän kun on opetellut, että meillä on pilvessä kaikki, niin sitten eri tahot pystyy räplätämään näitä kotoa. Ja sitten tekee jotain muutoksia, niin ne on aina ylhäällä ja tosiaan onko sitten kotikoneella tai työkoneella tai Miika tai luomalla tai minä, kukaan meistä ikinä touhuakaan, niin pääsee samoihin tiedostoihin käsiksi. Sitten myöskin logit on siellä. Nuo nappiohjaus ei taida vielä, joo se ei ole vielä, pitää PMU:hun laittaa se kännyviesti lisätä, mutta pyyhkiä itse asiassa ohjaa jo. Tuolla näkyy ledi syttyy. Joo, kyllä. Ja sitten virraohjaus on tuolla Eku ja sitten Diesel Driveri. Kyllä. Semmoisia juttuja, että me tarvitaan motori, niin päästään laittaa kaikki anturit. Joo. Tässä autossa ei ole vielä tankilla anturit johonkin, niin pitää laittaa ne, niin saadaan tankin tasot laittaa toimimaan tänne. Jos itse haluaa niin hommata tämmönen joku masteri, no se ei ole ehkä saatavilla vielä. Tai onko? Diesel Driveri ei ole vielä käytännössä ensi vuodelle. Just niin. Mutta kaikki muut laitteet on, niitä saa. Joo. On laadukkaita vehkeitä ja makieta ja sähköt, ei tarvitse mitään sulakejuttuja. Ja sitten tosi tietoinen ja logi on tosi kattava, me nähdään mihin on mennyt virtaa ja kuinka paljon. Ohjeita löytyy. Ohjeita löytyy joo, ja sitten osaajia on aika paljon, jotka osaa näitä käyttää. Että jos itse ei osaa, niin löytyy kyllä apua, jotka osaa sitten näitä konfiguroida ja värkätä. Niin. Ja sitten Liteboxin patteri tietenkin. Joo. Erittäin toimiva känväylällä yhteydessä, niin meillä on mittaristossa sieltä varaus. Siellä on laturi kiinni, on 36,5 pinnaa. Varoitus,
häipy tuosta. Nyt saa käynnistää auton, kun ei ole enää liian matala akkuja. Niin Joo. sillä lailla. Tuo on ihan hyvä systeemi tuo akun varausprosentti. Kun tämmöisessä litiumi-akussa se akkujännite muuttuu aika vähän. Kun se lepojännite on jo 13,5 volttia luokkaa. Se voi mennä 14,2, onko täynnä. En nyt muista ulkoa tarkkaan, mutta se on tavallaan pieni se jännitemuutos, mutta se akuvaraus muuttuu aika paljon. Niin tuo prosentti kertoo sen todellisen, että kuinka paljon siellä on Just niin. tenkua akussa. Semmosta. Meillä on laitteet kiinni, nyt ruvetaan anturit ja kalibroja anturit. Ja saa vaan kaikki paikka. Selvä. Jatketaan tästä. Kyllä vain. Kiitos Ekumaster. Joo, kiitos. Onko näette? Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Tilaa kanava ennen... Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.